Tervetuloa tänne BenTVn studiolähetykseen. Kuten huomaatte, meillä on tänään live-yleisö. Itse en hyväksy poliittisia lakkoja. Tämän kantani olen sanonut myös BenTVssä monta kertaa. Kyse ei ole mistään kansalaisyhteiskunnan hiljentämisestä tai suut suppuun, pulinat pois linjasta. Päinvastoin, jokainen saa omalla ajallaan yrittää vaikuttaa politiikkaan, hallitukseen, eduskuntaan niin paljon kuin haluaa. Osoittaa mieltään, kirjoitella, esiintyä eri paikoissa, järjestää mielenosoituksia ja niin edelleen. On kuitenkin aivan eri asia panna suomalainen yhteiskunta polvilleen, jotta hallitus ja eduskunta taipuisivat ammattiyhdistysliikkeen tahtoon. Vakava vetoomus. Vetoan kaikkiin ammattiyhdistysjohtajiin ja lakkokenraaleihin. Jättäkää edes laitoksissa ja päivähoidossa olevat vanhukset ja lapset rauhaa. Tätä nokittelua voitaisiin jatkaa, mutta on mulla toinenkin vakava ajatus. Kun tässä menee noin kuukausi ennen kuin tämä lakiesitys on täällä eduskunnassa, niin tämä kuukausi on aikaikkuna, jonka aikana voidaan ja tulee yrittää tämä asia mahdollisesti ratkaista. Mikään ei estä ammattiyhdistysliikettä tuomasta pöytään oman ehdotuksensa, joka hallituksen esityksen tavoin alentaa pienyrittäjän työllistämiskynnystä, edistää työllisyyttä, parantaa tuottavuutta, mutta joka olisi sellainen, että se sopii myös AY-järjestöille paremmin. Täällä onkin tuttu perushoitaja Jaana Ruukista. Anteeksi, enkä mä keskeyttänyt mitään tärkeää. Mutta tästä tuli mieleen kilpailukykysopimus. Sitä nyt moititaan, mutta fakta on nyt jo tutkimustenkin mukaan, että se on tuonut tähän maahan noin 30 000 uutta työpaikkaa. Siinä on yksi paha valuvika, ja se on se, että vain julkisen sektorin lomarahoja leikattiin. Jos lomarahoja piti leikata, niin totta kai olisi ollut oikein ja oikeudenmukaista, että sitten olisi leikattu kaikilta. Kun kikystä puhutaan, niin toisin kuin demarit ja vihreät nyt antavat ymmärtää, niin hekin tukivat kilpailukykysopimusta silloin, kun se solmittiin. Ainoa puolue, joka vastusti kilpailukykysopimuksen solmimista, oli Vasemmistoliitto. Ei muuta tällä kertaa. Oikein hyvää viikonloppua kaikille.